Terveisiä sinne Kaakkois-Suomeen. Teillä on aivan loistava edusmies tuo Kopran Jukka. Jukasta on tullut mulle oikein hyvä ystävä täällä eduskunta vuosien aikana ja sen lisäksi me ollaan hoidettu lukemattomia asioita yhdessä ja täytyy sanoa, että Kaakkois-Suomen asioita on kyllä melkein kiusaksasti käynyt puhumassa, mutta aika paljon on aikaa minusta saatu ja todella ahkera, hyvä edustaja, joka tietää, että missä päätöksiä tehdään, milloin niitä tehdään, eli osaa toimia oikein tässä talossa. Ja sitä paitsi aika pidetty jätkä. Moi.